Ei taas. Kun sä vaikka lataat sun kännykkää tai kokkaat ruokaa, niin tapahtuu monenlaisia kemiallisia reaktioita. Muistatko sieltä ihan meidän ensimmäiseltä video-oppitunnilta, että mikä se oli kemiallisen reaktion määritelmä? Kaikissa kemiallisissa reaktioissa atomit törmäilevät toisiinsa. Atomien elektronipilvet joutuvat kosketuksiin keskenään, ja siinä rytäkässä elektronit saattavat alkaa kiertää uusia ratoja atomitimien ympäri. Näin sekä atomit että sidoselektronit järjestyvät uudelleen. Kemiallisia reaktioita voidaan kätevästi esittää reaktioyhtälöiden avulla. Reaktioyhtälöön merkitään lähtöaineet nuolen vasemmalle puolelle ja syntyvät aineet, eli reaktiotuotteet, oikealle puolelle. Katsotaan esimerkiksi yhtä reaktioyhtälöä. Reaktioyhtälö, joka kuvaa etanolin palamista. Kun katsot tätä reaktioyhtälöä, niin mitä se kertoo sinulle? Ensinnäkin se kertoo sulle näiden aineiden laadun. Se kertoo sulle, että kun etanoli reagoi hapen kanssa, eli palaa, niin syntyy hiilidioksidia ja vettä. Toisekseen se kertoo sulle näiden molekyylien lukumäärien suhteen. Eli sä näet, että yksi etanolimolekyyli kuluttaa palaessaan 3 happimolekyyliä, ja tällöin syntyy 2 hiilidioksidimolekyyliä ja 3 vesimolekyyliä. Kemiallisia reaktioyhtälöitä laadittaessa täytyy aina ottaa huomioon aineen häviämättömyyden laki. Se, että kemiallisessa reaktiossa kunkin alkuaineen atomien määrä säilyy muuttumattomana. Tarkastellaanpa tätä reaktioyhtälöä, että onko tämä nyt oikein, toteutuuko tässä aineen häviämättömyyden laki. Se me voidaan tsekata piirtämällä vaikkapa tällainen taulukko, jossa on lähtöaineet ja reaktiotuotteet, ja katsotaan, että vastaako alkuaineiden määrät toisiaan. Jos me ekaksi katsotaan vaikka hiiltä C, sitä on täällä etanolissa se 2, minkä etanolin nimikin jo kertoo. Hiilidioksidissa on vain 1 hiili, mutta tänne on aivan oikein laitettu kerroin 2 eteen. Niin nyt sitä on 2 kertaa 1 hiiltä, eli ainakin hiiliatomeja on sama määrä nuolen vasemmalla ja oikealla puolella. Sitten katsotaan vetyä H, sitähän on etanolissa 5. Plus 1. Tämä 1 on merkitty erikseen, koska tässä on toi OH-ryhmä, joka kertoo, että se on alkoholi. Eli etanolissa 6 vetyä.
Ja nythän sitten syntyy vettä, jossa vetyjä on kaksi. Mutta täällä on aivan oikein otettu näitä vesimolekyylejä kolme kappaletta. Kolme kertaa kaksi on kuusi. Sekin on kunnossa. No, sitten viimeisenä kannattaa katsoa toi hapen määrä, kun sitä on täällä vähän jokaisessa yhdisteessä. Katsotaan, kun me ollaan tuolle oikealle puolelle laitettu noi kertoimet nyt ensiksi kondikseen, niin paljon meillä nyt siellä on happea. Tossa on hiilidioksidissa 2 × 2. Eli 4. Ja täällä vedessä 3 × 1, eli 3 × 1 on 3, eli 7 kappaletta. No, onko meillä siinä tapauksessa tämä lähtöaineiden puoli kunnossa? Täällähän etanolissa on vain yksi happi, mutta tuolla on aivan oikein laitettu hapelle tänne kerroin 3. Niin on saatu, kun tuon hapen määrä 3 × 2 on 6, eli sitten tulee se 7. Näin me huomataan, että reaktioyhtälön molemmilla puolilla on yhtä suuret määrät eri alkuaineiden atomeja, eli alkuaineita ei nyt ole muuttunut toisiksi alkuaineiksi, niin kuin kemiallisessa reaktiossa ei saa muuttua. Eikä sinne ole tyhjästä ilmestynyt atomeja tai kadonnut atomeja olemattomiin, mitä ei myöskään saa tapahtua. Eli tämä oli kunnossa. Kokeilepa seuraavaksi tasapainottaa itse tämä reaktioyhtälö tässä. Tässä on reaktioyhtälö, jossa propaani palaa. Kun sä poltat retkikeittimessä tai vaikka kaasukrillissä tai eri työtehtävissäsi nestekaasua. Niin se nestekaasuhan on propaania tai sitten sellaista seosta, jossa on propaanin lisäksi vähän butaania. No, kun propaani tai joku muu hiilivety palaa, niin syntyy aina hiilidioksidia ja vettä. Mutta keksitkö nyt, minkälaiset kertoimet tänne täytyy laittaa näiden yhdisteiden kaavojen eteen, jotta toteutuu se ehto, että kunkin alkuaineen atomeja on yhtä paljon lähtöaineiden puolella, tällä vasemmalla puolella, ja oikealla puolella, eli siellä reaktiotuotteiden puolella. Keksitkö, miten tämä saadaan tasapainoon mahdollisimman pienillä kertoimilla? Tasapainottamisessa voi käyttää erilaisia tekniikoita. Voit piirtää taulukon, niin kuin oli tuolla aiemmassa esimerkissä, eli laittaa sinne CHO ja yhteensarakkeeseen, kuinka paljon löytyy
lähtöaineista ja toiseen, kuinka paljon on reaktiotuotteissa ja sitten miettii, miten ne saa tasapainoon. Tai sitten voit vaikka leikopalikoista rakentaa, ottaa mustat leikopalikat on hiiltä ja harmaat vetyä vaikka, niin tehdä semmoisen köntsän, jossa on kolmessa mustassa kiinni 8 harmaata. Ja sitten kun happimolekyylit on 2 punaista palikasta koostuvia leikojuttuja, niin sitten miettiä, että jos sun pitää rakennella sitten 2 punaista ja 1 mustasta koostuvia köntsiä ja 1 punaisesta ja 2 harmaasta koostuvia vesimolekyylimalleja, niin minkä verran niitä kunkinlaisia molekyyliä ja sitten leikokasoja pitää olla milläkin puolella. Tai sitten sä voit ihan piirtää. Sä voit esimerkiksi piirtää sen, että täällä nyt on 3 hiiltä. Vasemmalla puolella reaktiotuotteissa. Ja kun sä katot, että hiilidioksidi on semmoinen könttä, jossa on vain 1 musta pallura, eli 1 hiili, niin noista 3 mustassa palpurasta on pakko rakentaa 3 hiilidioksidia. Eli siitä tulee se hiilidioksidi, se kerroin 3, että saadaan sinne käytettyä kaikki ne 3 mustaa palluraa. Sitten katsot, että vetyä oli 8, eli täällä on nyt mulla 8 harmaata. Ja mitäs sitten, kun se mitä mä oon rakentelemassa, eli vesi sisältää aina vaan 2 harmaata palikkaa per molekyyli, 2 vetyä per molekyyli. No mun on pakko rakennella niitä vesimolekyylejä silloin 4. 4 × 2, 8. Ja sen jälkeen sit kannattaa katsoa vasta noi hapet, koska niitä happeja on nyt täällä niin monessa yhdisteessä, niin kannattaa sitten viimeisenä tasapainottaa. Nyt kun meillä on hiilidioksidin ja veden kertoimet jo katottu, niin me voidaan katsoa, että okei, happea, näitä punaisia palloja nyt monessa kohdassa. Täällä on hiilidioksidissa 3 × 2. Eli 6 happiatomia yhteensä. Ja vedessä 4 × 1. Eli 4 happiatomia yhteensä. Siitä tulee 10. Tänne reaktiotuotteiden puolelle. No sitten me tiedetään, että kun lähtöaineessa on happimolekyylejä O2, niin niitä on pakko olla se 5, jotta siitä tulee se vastaava 10. Reaktioyhtälö ei kerro meille mitään siitä, kuinka nopeasti se reaktio tapahtuu. Toiset reaktiot on nopeita ja toiset reaktiot on hyvin hitaita. Ja sitä, miksi näin on, voidaan tarkastella törmäys. Teorian avulla. Törmäysteoria lähtee siitä ajatuksesta, että aineen rakenneosien, eli atomien, molekyylien tai ionien, pitää reagoidakseen törmätä toisiinsa. Törmäysten on myös tapahduttava sopivasta suunnasta, eli niiden pitää osua oikeaan kohtaan. Ja siihen törmäykseen liittyvän energian on oltava suurempi kuin reaktiolle tyypillinen minimienergia, eli niin sanottu aktivoitumisenergia.
Reaktion nopeus riippuu muun muassa aineiden konsentraatioista. Se konsentraatio kuvaa sitä, mikä on liuenneen aineen pitoisuus liuoksessa. Jos sulla on vaikka reaktio, jossa on suolahappoa, niin jos sä pistät laimeaa suolahappoa, niin reaktio on hitaampi kuin jos sä pistät väkevää suolahappoa. Ja tämä johtuu siitä, että väkevässä suolahapossa on enemmän niitä reagoivia hiukkasia törmäilemässä kuin laimeassa hapossa olisi. Kaasureaktioissa sitä aineiden konsentraatiota voidaan kasvattaa painetta kasvattamalla. Kun paine kasvaa, niin silloin kaasumolekyylejä on tiheämmässä ja reaktion kannalta suotuisia törmäyksiä tapahtuu useammin. Kiinteillä aineilla taas pinta-ala vaikuttaa reaktion nopeuteen niin, että jos aine on hienojakoisempaa, niin silloin reaktion johtavia törmäyksiä tapahtuu enemmän aikaa kohden, eli reaktionopeus on suurempi. Suurta reaktiopinta-alaa tarvitaan vaikkapa auton katalysaattorissa. Reaktionopeus nousee myös, kun lämpötila nousee. Tämä ilmiö johtuu siitä, että korkeammassa lämpötilassahan aineiden rakenneosaset liikkuu nopeammin. Niillä on enemmän liike-energiaa. Ja reaktion johtavia törmäyksiä siis tapahtuu useammin. Katalyytti on aine, joka nopeuttaa kemiallista reaktiota, mutta ei itse kulu reaktiossa. Ilmiötä, jossa reaktio nopeutuu katalyytin vaikutuksesta, sanotaan katalyysiksi. Katalyysi perustuu siihen, että katalyytti alentaa reaktion aktivoitumisenergiaa. Monet elimistössäkin tapahtuvat kemialliset reaktiot olisivat ilman apua aivan liian hitaita. Esimerkiksi ruoansulatuksesi tarvitsee avukseen erilaisia katalyyttejä, ja näitä luonnonkatalyyttejä sanotaan entsyymeiksi. Ilman niitä märehtisit ruokaa vuosikausia. Tätä entsyymikatalyyttiä ei välttämättä tarvita kuin pieni määrä, sillä sehän ei kulu reaktiossa. Nämä entsyymit, nämä luonnonkatalyytit, on proteiineja, jotka on laskostunut siten, että siihen proteiiniin jää aukko tai tunneli, jossa reaktio pääsee tapahtumaan. Kun entsyymit katalysoi reaktiota, niin reagoiva aine eli substraatti kiinnittyy joksikin aikaa entsyymin aktiiviseen kohtaan. Ja sitten se substraatti siinä reaktiossa muuttuu lopputuotteeksi. Ja se entsyymi ei muutu mitenkään, vaan reaktion jälkeen, kun se reaktio on ohi ja entsyymi ja lopputuotteeksi muuttunut substraatti irtoaa toisistaan, niin se entsyymi on ihan ennallaan.